Tyypillisin kahvittelija Suomen työpaikkojen taukotiloissa on Tavis. Se juo kahvinsa mustana, eikä joudu yleensä perustelemaan valintaansa lajitovereilleen. Tavikset saapuvat tyypillisesti kahvitauolle parvissa ja nauttivat useamman kupillisen päivässä. Taviksen äänekkäämpi sukulainen on vaativa Tavis. Vaativat tavikset juovat kahvinsa maitovaralla ja ovat myös yleinen näky Suomen taukotiloissa. Vaativat tavikset ääntelevät etenkin tavisparvien keskellä voimakkaasti. Maitovara! Dynaaminen menestyjä kahvittelee tyypillisesti Pohjois-Amerikassa ja on yhä harvinainen näky Suomen työpaikoilla. Dynaaminen menestyjä ääntelee kahvitauolla huomiota herättävästi. Ei kiitos, mulla on tää jäälatte macchiato salted caramel chocolate frappuccino kauramaidolla tietty. Kahvitaukojen outolinnuista yleisempi on kuitenkin villasukkahippi. Ei kun mä otan teetä. Tavikset ovat hyväksyneet villasukkahipin parveensa lähinnä siksi, että saavat sen läsnä ollessa enemmän kahvia itselleen.